No jalkapallo on mulle kaikkein tärkein harrastus. Et suurin osa vapaa-ajasta niin joko katson jalkapalloa tai matkustan jalkapallon perässä ja pelaan myös jalkapalloa. Ja jalkapallootteluiden kautta pystyy näkemään eri maiden kulttuuria ja sitä, niin kun, miten suhtaudutaan elämään tavallaan, erilaista kiihkeyttä, erilaisia juttuja. Ja suurin osa politiikan ulkopuolista kavereista, niin niiden kanssa puhutaan ennen muuta jalkapallosta. Tässä annetaan tunteille valta ja silloin kun sitä matsia katsoo, niin ei katso mitään muuta. Ja mä oon sen verran huonoa jengiä kannattanut pitkään, että tietää miltä tappio tuntuu, mutta sen takia tietää myös miltä voitto tuntuu, kun ei siihen ole päässyt turtumaan. Mä oon käynyt katsomassa kaiken maailman matseja, vitosdivari, kutosdivari. Ihan sama mikä on taso miehiä tai naisia, niin se on jotenkin rentouttava hetki se futis. Se on mielestäni aina hienoa, kun pelataan. Okei. Noniin, se oli yksi mun. Mä en ollut itse mikään erikoinen pelaaja, niin mä oon yhden kerran, mutta on palkittu joukkueen parhaana. Ja se oli vuonna 1973 Tikassa, kun mä otin rankkarin kiinni ja peli päättyi 1-1. Niin pelasin mä muutaman kerran kentällä, kun jätin esimerkiksi sormen oven väliin, niin yksi maalikin tuli tehty. Että mä pelasin vasemmalla laidalla, että sehän sopii mulle ihan hyvin. Että se on parempi kuin mitään. Ollas me molemmat maalivahteja vielä. Maalihan pistetään hitaan ja tyhmin mies. Sen takia sulla se niin pitkään on mennyt. Ehkä sen takia meistä tulikin puoluejohtajia eikä ammattilaisjalkapalloilijoita. Joo, kyllä me oltaisiin siinäkin pärjätty, mutta ei vaan kyvyt riittänyt. Mutta edelleenhän mä oon ihan maailmanluokan penkkipelaaja. Tarkoitat mitä? Niin annat ohjeita. Vaihtopenki antaa ohjeita ja, tai katsomossa ja myös vastustajan härnäämisessä. Että. Niin no se varmaan on. No niin. Kyllä mun jokaisen matkakohteen valitsen. Ensin katsoin, että siellä on hyviä pelejä ja sitten, että siellä olisi hyvä modernin taiteen museo, niin siinä on täydellinen yhdistelmä. Mä jätän sen modernin taiteen museon kyllä väliin. Et muuten jättäisi, mutta kun puolueohjelma pakottaa. Ei, kyllä mä voisin. Mä menen katsoa hevoskisoja. Luupää tykkää katsoa toisia luupäitä. Mutta on mullakin muistaakseni 37 stadikkaa Englannissa. Ja sitten on kaikki tämmöisiä 70-80. Ihan älyttömiä pikkupaikkoja. Ihan. No. Mäkin olen käynyt Southportissa, Morecambessa, kaiken näköisissä tämmöisissä. Kyllä siihen nyt vähän paremmankin puoleen se henkilöauton verran on rahaa mennyt, mutta ei nyt niin paljon kuin sulla. Ei ole mulla mistä mennä. Niin, nyt Paavolle paineita. Ministeri palkka ihan sillä tuu toimeen juuri millään. No, sinäpä sä sanoit. No, siis on se siihen nähden kova juttu, että siellä on runsaat 300 000 ihmistä. Ja ne on kavereita, jotka pelaa kovissa sarjoissa. Ja siis ajatellaan, että siinä lohkossa vielä oli Tšekki, Turkki ja Hollanti. Ja on se niin kuin aivan huikea saavutus. Ei sitä kukaan etukäteen uskonut, mutta siellä on aika monta asiaa tehty oikein. Et tietysti siihen liittyy politiikkaa kahdellakin tapaa. Ensinnäkin siellä on jalkapallohalleja, tekonurmikenttiä. Siellä kunnat huolehtii siitä, että kentät on maksuttomia ja huolehditaan, siellä on erittäin korkeasti koulutetut junnuvalmentajat. Että tässä on niin kuin sitä taustaa, mutta ratkaisevahan poliittinen päätös tehtiin 80-luvulla, joka tämän ratkaisi. Nimittäin oluen kieltolaki kumottiin vuonna 1989 ja seuraavasta kesästä kukaan ei muista mitään. Ja seuraavana vuonna syntyi Islannin suurimmat ikäluokat ja ne ikäluokat pelaa nyt muuten tuolla Islannin paidassa EM-kisoissa. Koko raha eestä otetaan. Näin se on. No, niillä on parempia pelaajia, ei siitä mihinkään pääse. Ja tämä ei ole yhtä Suomen kavereilta pois. Että se vaan nyt ei tällä hetkellä, se ei riitä. Paavo on varmaan oikeassa, että se on se valmennus. Koska meillä on aika hyviä junnuja, kun katsoo Hesa Cupia ja tuossa vielä 12-vuotiaana ja muuta. Sitten kun se pitäisi olla niin kuin koko päivästä, niin siinä se jotenkin katkee.
Meillä on 4-15-vuotiaana se ero tulee ja yksi, mitä Suomessa tietysti harjoitusmäärät pitää olla kunnossa, pelipaikkakohtaiset harjoittelu. Meille tulee aika hyviä tämmöisiä yleispelaajia, pelaajia, jotka pystyy pelaamaan ehkä keskentän pohjaa ja tutkimukset, joita on tehty, niin osoittaa, että jos on laaja lajikirjo, ei niin, että pitää olla 10-vuotiaana ja valita se laji, vaan ne tuo erilaista, että jos sä pelaat korista, sä pelaat fudista, sä pelaat lätkää, se on monipuolisesti. Jos ajatellaan jotain slaattania, niin sillähän on myös itsepuolustuslajit taustana, että kyllä sen kehonhallinta on aivan käsittämätön. Ei se muuten pystyisi niitä temppuja tekemään. Joka kerta mä alan pomputtelemaan ja kikkailemaan sillä. On siihen pakko skodata, ei sit mitään ole. Ei mikään auta. Nyt tuli. Kalma haisi on melkein. Eikö se puolustaa? Ei saa mitään ilmaa. Ei voi mitään. Ei voi mitään.